Kello on ihan just 12 yöllä ja tänään on maanantai. Mä lähden tosta ihan justiinsa himaa nukkumaan ja huomenna uusi työpäivä. Äsken editoin tota edellistä video teille ja jos oot sen kattonut viime viikolla, niin muistat varmaan, kun sitä laatikkoa vaihettiin siihen markkiin. Ja tosiaan se päivän kaksilla ajeli ja siellä sitten rupes poljinta painaessaan vinkumaan sitten tota laakeri. Ja onneksi Nuutilta löytyy sitten painelaakeri ja silmälaakeri. Otettiin semmonen talli-ilta tänne toimitilaan, eli tuli paljon harrastajia, meitä oli joku vajaa 20 täällä, oli harrastajia, oli autoja, mentiin myöhemmin vielä itse asiassa pienellä ajelulla. Ja otettiin aski irti, vaihdettiin laakerit, laitettiin paikalle ja nyt se sitten toimii ja toivottavasti ei tarvinnut kolmatta kertaa sitä irrottaa, mutta tulipahan tehty. Nyt on ainakin ollut kondiksessa siltä osin. Tän kyseisen välitysmyyntikohteena olevan Mark Kakkosen mä ostin firmalle ja mä nyt sen verran tätä modailen, että mä laitan tän tieliikennekelpoiseksi siinä määrin, että kun mä myytän eteenpäin, niin sitten ei tarvi asiakkaan miettiä mitään, että mitä kaikkea tarvii sinne katsastukseen laitella. Ja voi olla, että manteet heitä vielä vaihtoa ja tiputan auton hintaa ja penkit nappasin pois. Nyt täällä on niinku vakiopenkit paikoillaan, vakioratti siellä paikoillaan. Airbagin valo sitten ei enää katso pala siellä ja käyn sitten hakemassa tuoreen leiman tähän. Ja sitten tänään tuli myös välitysmyyntiin tämmönen Lexus ISF. Täällä vähän enemmän ajettu, semmonen 210 000, mutta erittäin siisti peli on kaikki puolin ja tää on välitysmyyntikohteena, niin tätä lähdetään sitten myymään ja katsotaan, että kuka tän mahdollisesti sitten nappaa. Mut jatketaan huomenna ja katsotaan sitten, mitä päivä tuo tullessaan. Uusi päivä tiedossa ja päivä onkin vierähtänyt, mä oon menossa ihan justiinsa kotiinpäin ja tuun sitten vähän myöhemmin takaisin, hetkeäkä ehti olla himassa. Mut tämmönen Toyota Celsiori 74 000 kilsaa ajettu tuli välitysmyyntiin ja mulla tulee asiakas sitten tätä pari tunnin päästä katsomaan. Että katsotaan saadaanko tää sitten suoraan uudelle omistajalle vai sitten jääkö tää vielä myyntiriviin. Toinen Celsiori tuli. Mä olen jo muutostyöhön. Ajovalot muunnetaan niin, että se on meidän tieliikenteeseen sopivat. Se vippityylinen Crowni GR182 3-litrasella V6:lla. Se lähti tänään uuden omistajan matkaa. Kiitokset kaupoista ja onnittelut uudesta autosta. No niin, Celsiori siitä lähti sitten heti uuden omistajan matkaa ja tästä ei nyt ehitty mitään videoa ottaa, kuvia, myynti-ilmoitus laatii, niin se lähti eteenpäin ja vaihos tuli sitten tämmönen 171 Turbo Crowni. Nämä kyseiset alla olevat manteet tuosta nappaa vielä irti, se menee ne on sovittu, että ne menee ton vanhan omistajan mukaan ja tähän tulee sitten toiset manteet alle. Mutta ne, jotka muistaa, niin tämä on meikäläisen vanha. Me on vanha auto. Oikein siisti ja 138 000 ajettu. Näitä ei kovin paljon ole tuolla myynnissäkään näy, mutta se on niinku tulossa. Se olisi nyt niinku paperihommat pyöritelty, maksut maksettu eteenpäin. Esimerkiksi nuo välitysmyyntikohteet, kun menee kaupaksi, niin maksetaan asiakkaalle sovittu summa ja laitetaan hommat eteneen ja paperihommat ja huomenna käyn rekisteröimässä sitten vielä. Ja hommat ei ainakaan lopu kesken, se on positiivinen merkki. Ja tavaraa nyt on varastossa ja myytävää on. Crownista otin asiakkaan vanteet pois ja laitoin sinne tommoset 19 se talla. Kyllä tohon ainakin mätsää mun mielestä hyvin ja tätä nyt seuraavaksi sitten puunailee ja myyntiriviin asti saattamaan. Vaihteeksi taas vaikeet sanoa, että mihin me jäin viimeksi, mutta nyt on tiistai-iltayö, kello 12. Mä ajattelin, että mä oon tässä just lähes kotiinpäin, mutta mua jotenkin ärsyttää tää kamera, kun mä en vaan näe yhtään mitään. Mä en näe mitä mä kuvaan, mä en näe mitä mä oon kuvannut, eli käytännössä mä vaan kuvaan. Ja mä oon nyt funtsinut, mun on pakko mennä ostamaan joku uusi kamera. Ja mun pitää nyt ehtiä tutkiskella vähän, että minkälainen kamera voisi sopia omaan käyttöön. Mulla tällä hetkellä tämmönen järkkäri, mut mä en tarvii tuommoista järkkäriä, vaan mä haluan semmosen pienempi kokoisen, mitä on helpompi sitten kuljettaa mukana. Mut ajattelin, että huomenna voisin tutkiskella ja katsotaan, saisiko mahdollisesti tämän viikon aikana sen aikaiseksi, että sen hommais.
No niin, nyt mä näen tuota teijät, tai siis tuon kameran mä näen tuota. Mä kävin äsken ostaa uuden kameran. Mä kävin hommaamassa jonkun tämmöisen Sonyn blokkauskameran ja tota, voi heittää niinku hyvästi aika lailla tällä. Tää palveli koko tämän mun YouTube-ajan ja tota, kiitos siitä kameralle. Ja nyt se on tiensä päässä. Ja nyt mulla on uusi kamera ja tuntuu niin oudolta pitää tämmöstä pientä kameraa kädessä. Ja tää on niin paljon tämmönen kevyempi kannassa. Mä en oo mitään asetuksia säätänyt tästä. Ja mä käytännössä heitin hakun tohon kameraa ja korttikameraa ja lähdin kuvaamaan nyt ekaa klippiä. Että tota, toivottavasti tästä tulee hyvä. Mulla ei oo mitään hajua näistä asetushommista. Mä en oo ikinä mitään asetushommia tosta toisestakaan käyttänyt. Mä vaan oon laittanut sen mitä siellä on niin kuin valmiiksi ja sillä kuvaillu. Mut toki jos joku osaa sanoa tästä jotain tarkempaa, että mitä asetuksia kannattaa säätää, jos on jotain säädettävää, niin kokeillaan ihmeessä. Mutta mulla on työn alla Nissan Kube tässä ja tähän mä teen valomuutosta parhaillaan. Täällä on umpiot, sinne muutokset ja sitten kiillotan nämä valot. Katsotaan miltä nuo valot sitten näyttää, kun ne on kiillotettu. Kubeen tulee myös sitten BC:n alustasarja. Elikkä täällä on uusi alusta. Alustasarja vaihdetaan sitten samalla tähän. Saadaan ehkä kevyesti matalammaksi auto. Katsotaan sitten kun on tehty, että miltä näyttää. Ainakin valot yritän tehdä tänään ja katsotaan mennäänkö toi huomis aamulle. Meni pari tuntia äsken kun kävin hakemaan verkkokaupasta tuolta Stadista kameran, niin aika vierähti aika mukavasti kun täällä rullaili sinne ja sitten takaspäin. Ei siinä oikeastaan kuin hommia vaan. Kameran lataukseen siksi aikaa ja mä duunaan sit tota autoa. Nyt on kamera hetken aikaa ladannut. Mä oon yhden umpio tuossa käsitelty ja valomuutoksen tehnyt. Niin katsotaan miltä näyttää, kun yksi umpio on käsitelty ja toinen käsittelemättä. Elikkä tässä on tää lähtökohta, mistä lähdettiin tekemään. Tää on vielä tekemättä ja sitten tää on se, mikä on käsitelty. Ja kyllä siinä on aika iso muutos mun mielestä siihen nähden, mistä lähdettiin. Ja tota, toinen olisi vielä ja sitten auto kiinni. Yksi kuppi vedetty kahvi ja otetaan tosta vielä toinenkin kuppi. Jaksaa sitten vääntää ja tosiaan huomenna aamulla sitten käyn katsomassa tossa yhden myyntiauton. Siinä on aamulla semmoista hyvää aikaa, kun mä avaan ton liikkeen niinku 10:00. Sitten mä oon jättänyt semmoisen pienen pelivara siihen aamuun. Et jos mulla on jotain hoidettavaa, niin sit mä voin hoitaa sen ennen. Niin sit mulle ei mene tossa päivän mittaan niin paljon aikaa. Tuo Mark 2, mikä mulla on tossa myyntirivissä, niin siihen hakee tuore leima. Ja Inkal oli vielä toive, että mä kävisin sen Bemarin vielä leimaamassa, koska se haluaisi ajaa vielä, tai no eihän se ole ajanut vielä tänä vuonna, niin se haluaisi ajaa semmosen viikon verran about. Laitan tota akun lataukseen siitä ja mä käyn maanantaina sitten katsoa, että saisiko siihen leiman ja Inka pääsisi sitten vähän ajelemaan sillä. No niin, nyt olisi alustasarja vaihdettu tähän Kubeen ja joo, se on nyt säädetty aika lailla niin alas, kun se pystyy säätämään tolla setillä. Tää ei ollut mikään extreme droppi, mutta etupäätä pystyy säätämään vielä ja takapäästä, jos ottaa sieltä vähän ylimääräistä hilpettä pois välistä, niin saa sitäkin sitten alaspäin. Mut se on nyt vaihdettu siihen. Mä kun tulin tänne hallille aika myöhään tänään, niin mä ajattelin, että mä teen vaan sen valomuutoshomman ja vesihion ja hartsitan sitten noin valot. Mutta sitten kun lähti tota alustasarjaa vaihtamaan, niin oli aina sillä, että okei, mä teen tämän ja lopputulema on siinä, että kello onkin jo näin paljon ja koko homma on hoidettu. Mut on silleen kiva lähteä huomenna uuteen päivään, kun tietää sitten, että on toi homma alta pois. Kello 1 yöllä tällä hetkellä mä menen himaan, mä käyn nopea suihkussa, sit nukkumaan aamulla heti 7:00 herätys. 6 päivä lähtee varulla käyntiin. Tänään tosiaan se Turbo Crowni lähti. Mä kuvasin vanhalla kameralla ja sekin rupes lakkas niinku, tietysti kun mä en nähnyt näytöstä yhtään, että mitä mä kuvaan. Niin siellä oli semmoinen ledi, mikä vilkkuu, kun kamera kuvaa. Mutta sekin lakkas vilkkumasta, niin mä en tiedä yhtään, että näytinkö mä teille videolle tätä autoa vai en. Mutta joo, tämmönen kyseinen GRS 204 korimalli Crowni tuli vaihossa ja on muuten upea laitos. Tää on törkeä siisti. Tämmönen champagne harmaa vai hopea, mikä tää on väritykseltään. Löytyy vannetta, alustaa, kattoluukkuu, nahkasisustaa ja tää on kyllä kaikin puolin upea peli.
tää valmistuu sitten myyntiin ja tätä mä rupean huomenna sitten puunaamaan ja käyn ottamassa esittelyvideoa ja kuvat ja laadin sitten nettiautoilmoitusta. Mut joo, semmonen. Mut ei oikeestaan muuta, nyt mä lähden himaan päin ja mitä mä tässä nyt tällä uudella kameralla kuvaan, niin tää näyttää tosta näytöstä, mitä mä katon, niin se näyttää jo siinä niinku silleen hyvänlaatuiselta ja mä toivon, että se on myös koneella silleen hyvänlaatuinen. Te voitte heittää kommenttikenttää kommenttia, että huomaatteko te eroa näiden kameroiden välillä, mitä mulla tässä videon alkupäässä ja sitten nyt kun tuli uusi kamera kuvioihin, niin no, kyllä te tiedätte, kyllä te näette. Mut hei, huomenna uusi päivä, palataan. En mä viitti enää hakkaa tätä kameraa. Vaihteeksen uusi päivä, kävin aamulla katsastamassa tosiaan sen Mark 2 ja asiakas tulee tänään hakemaan tuota kyseistä Crownia, siitä tehtiin viime viikolla kaupat, tulee Oulusta asti. Mä käyn hakemaan se yhdeltä tuosta juna-asemalta ja sitten parhaillaan on koeajolla se kyseinen Crowni, mitä mä teille tuossa eilen näytin. Saa nähdä, että lähteekö se, tarttuuko se asiakkaan mukaan vai ei. Mutta mä en usko, että se kauan tuossa rivissä tulee olemaan. Sen verran erikoinen yksilö. Mulla on tässä työn alla tällä hetkellä Crownin ajovalon muutos ja täällä on tämmönen lakattu pinta umpiossa ja mä lähden tätä ehostamaan. Elikkä vesihion umpion hartsitan ja katsotaan sitten, että minkälainen näistä sitten lähtee hahmottumaan. Siinä on toinen umpio, toisessa sitten sama homma ja katsotaan kun ne on tehty, että miltä ne näyttää. Vielä olisi tosiaan tätä kuukautta viikko jäljellä ja ensimmäinen kuukausi sitten rupeaa olemaan taputeltu ja mä oon ollut todella tyytyväinen, että miten on ollut hommia, miten tavara on liikkunut, varasto kiertänyt. Oon todella tyytyväinen ja kiitos joka ikiselle asiakkaalle ja tosi siisti homma, että saa tehdä tätä just sillä lailla, mitä mä haluan tehdä. Ja nyt mä palkitsin itselleni tämän uuden kameran, niin mä saan tehtyä sitten ehkä vähän parempaa sisältöä ja vähän laadukkaampaa. Ja tosiaan seuraavaksi mä aion palkita tänne itselleni ne rengaskoneet, mistä oli viime videolla puhetta. Niin se olisi sitten seuraava hankinta firmalle ja pystyy sitten rengashommat tekemään itse kanssa. Mut mä rupeen vääntämään noita umpioita tossa ja kohta tuleekin sitten 45 minuutin päästä asiakasta juna-asemalle, niin käyn hakemassa sen ja sitä ennen vielä asiakas koeajolta takaisin. Ja siitähän lähteekin Crowni sitten uuden omistajan matkaa Ouluun päin ja minä kiitän ja mukavia kilometrejä uuden autoparissa. Crownistahan käteltiin sitten kaupat ja eihän se päivääkään ehtinyt ole, kun lähti tuosta uuden omistajan matkaa. Minä taas kiitän ja onnittelut uudesta autosta. Jos nyt lasketaan kaikki Crownit yhteensä, mitä mä oon myynyt tässä nyt kuukauden aikana, tai eihän tässä vielä kuukautta ole mennytkään, mutta 10. Crowni oli tänään, eli ne on mennyt aika hyvin. Kiitettävän hyvin. Siitä tarttui asiakkaalle sitten tommonen Nissan Skyline 2014 vuosimallin yksilö ja toi oli välitysmyyntikohde. Kiitos asiakkaalle, että sain myydä hänen puolestaan autoa ja kiitos sitten uudelle omistajalle kaupoista ja onnittelut uudesta kiesistä. Makeat kuulla, että asiakkaalla on ollut siis pitkän aikaa JDM-auto mielessä ja nyt pääsee vihdoin niin kuin toteuttamaan sitä niin sanotusti unelmaa, eli huomaamaan tommosen ja kyllä se on siistiä aina nähdä kans sitten, kun toinen oikeasti on niin kuin innossaan ja saa semmoisen kielsin, mistä on haaveillut. Sitten meillä on tässä tää potilas. Mä yhden umpion tässä jo tein, elikkä siinä on nyt duunattu umpio. Kyllä se aika paljon parani, jos lähtökohta oli tämmönen. Toi pitäisi illalla vielä väsätä, asiakas tulee sitten huomenna hakemaan autoa. Mutta sen näköinen siitä nyt tuli ja on se merkittävä ero. Otettiin tänään toi Markki tänne työpaikalle. Mä ajattelin, että jos mä ehdin, niin sit mä myös vähän tutkin Tuossa on joku jännä ongelma, että se on rupenut tekemään semmoista, että se polttaa sieltä sulakkeen ja muutenkin se on kuluttanut niinku akkuu itse aika lailla niinku tyhjäksi ja saanut jotain sähköiskua ja siellä on tosiaan jotain ekua laitettu Japanin päässä ja pitäisi lähteä katsoa, tutkii vähän, että mitä viritystä tuolla oikein on, koska
siellä menee mittaristovalot pimeäksi, sitten ikkunoiden napit ei toimi ja näin, niin polttaa tosiaan sulakkeen, niin pitäisi vähän tutkia, koska se häiritsee niin paljon sitä, että ei pysty oikeastaan ajaa. Crownin valot olisi nyt tehty ja yritetty saada niistä nyt niin hyvä kuin itse pystyy saamaan. Ja toinen puoli siinä. Ja huomenna luovutan tämän iltapäivällä, kun on omat menot hoidettu, niin luovutan asiakkaalle tämän ajoon. Ja olen miettinyt, että tässä voisi lähiaikoin kanssa tuohon Chaseriin rupeaa niitä etulokareita vaihtamaan. Mallailisi niitä siihen paikalle ja katsoo, miten istuu. Joskus niitä mallailtiin ja sitten katsoo tässä nyt syksyllä ennen kuin jää talviseisontaa, jos sinne saisi niitä takapaloja laitettua jo vähän paikalleen. Mutta katsotaan, miten tässä ehtii ja miten saadaan sitä edistettyä. Päivä vaihtunut ja Markista otin tosiaan tämän ylimääräisen HKS:n ekun pois, joka oli sinne kytketty vakioekun rinnalle. Ja laitoin sulakkeen sinne paikoilleen ja kävin testaamassa tällä useamman kilometrin. Ei ainakaan sulake palannut. Otetaan myöhemmin jossain vaiheessa vähän pidempi lenkki ja katsotaan, että olisiko tuolla voinut olla vaikutusta asiaa. Tuntuu ainakin pelaava tosi hyvin tuo auto, ellei jopa paremmin, mitä se aikaisemmin tuolla boksilla kulki. Niin se jää sitten nähtäväksi, mutta varovasti testaillaan sillä. Parhaillaan teille tätä kyseistä videota tuossa editoin. Ja mä nyt laitoin tuon mun vanhan mikin tähän kyseiseen kameraan, koska mä huomasin, että kun mulla kamera oli näin päin, niin äänen laatu heikkeni aika paljon verrattuna, mitä se oli niin kuin näin päin. Katsotaan nyt, kun tämän kyseisen klipin liitän vielä tohon, että huomaako siinä jonkinnäköistä eroa. Mutta hei, mä kiitän joka tapauksessa, että katsoit tämän kyseisen videon. Heitä kommenttia kommenttikenttään, jos jäi jotain mielen päälle, tykkää videosta, jos tykkäsit. Ja nähdään taas viikon päästä, silloin jo eka kuukausi pulkassa ja katsotaan sitten, että miten tämä kuukausi oli kokonaisuudessaan mennyt. Ei mulla oikeastaan muuta. Nähdään ensi videon parissa. Moi!